Jaa, se kun rupeskin jo kuvaamaan. No sitä saatanan tupakka. Tuo on tyhjä pölkki. Tuo on toi. Tossa on maaruukset. Tossa toi. Tässä meillä on sellainen meesseli. Millä me tehdään reikä? Perkele, tällainen... Tällaisella moralla, kun tekee reijän, niin... Sillä saa reijä ihan mihin taas. Roskia se menee vähän tonne muuruksia sekaan. No ne näytkö päättää? No vitut on. Vitut se vielä jäykkä. Murusia siellä on. No toi. Ei se siitä kyllä vielä sovi. Ei, se on ihan soikia niin koko pieni. Mitäs varten tästä nappula irtoa? Perkele. Vittu, mä irrotin sen väärästä päästä. Mitäs takaisin siihen kierteelle? Kierteelle menendys sinne. No niin. Ei. Vittu, kun se vähän osuu tuon. Kalvama lasi. Ei ihan vieläkään. Oh. Tosi ylimääräisiä. Nyt meinaa lähteä liikaa jo. Katsotaanpas. Ei vieläkään. Pitäisikö nyt taas? Tähän tulee starttinappu. Se nyt tulee tähän kylkeen, kun mä kertaan päätin, että tulee tähän kylkeen. No eihän sitä siitä. Voihan sitä jo hätämessään tartata, mutta ei mun popoja perkele kukaan oltu starttailee. Meinaa ihan pienestä millistä kiinni. Millistä? Vittu, kymmenesosasta. Kummattelen vielä. Kohta meinaa meri. Vähän tällaisia pieniä purseita. Nyt on mentävä. Se on siinä. Mutteri taakse. Ja sieltähän tulee sitten tota noin. Onko se mitäs tää tippuu pöydältä vähän? Nyt tästä toi koffi pois. No niin, sehän on tossa. Tässä on näitä maadutusjohtoja, mitkä menee tonne. Tuosta tarttijohdostahan laitetaan toinen vaan. Sitten täytyy tehdä maadutusjohto ja sitten vetää tältä solenoidin johto tohon toiseen. Jo tarttaa.
siitä tulee sitten eri juttua. Se oli sen reijän teko se. Se on morjens.